Mutta me ollaan Tiinan kanssa sovittu, että me kerrotaan tästä Exote-kuviosta yhdessä, koska me ollaan tämä esitys valmisteltu yhdessä. Niin mä oon Päivi Petrelius ja mä oon täällä THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä ja mukana nyt tässä erityistason ja palvelujen kehittämiskokonaisuudessa, mutta esittäydytkö sä sitten? Joo. Minä olen Tiina Vormista tuolta Exotesta. Työskentelen palveluesimiehenä meidän perhepalveluissa ja Lappeenrannan ja lasten ja nuorten talossa fyysisesti. Ja myös Imatralla on tämmöinen kokonaisuus nyt meillä. Ja sen verran ehkä sanoisin tässä vaiheessa jo itsestäni, että mun työnkuvaan liittyy esimiestyön lisäksi myös meidän toimin verkostokoordinaattorina, eli meidän Exoten ja perhepalveluiden verkosto-osaajien toiminnan koordinaattorina ja paljon mietin näitä asioita myös ikään kuin verkostoyhteistyön kannalta, myös esimiestyössä. No niin, ja mä kerron lyhyesti nyt, että mikä tämän meidän esityksen idea on. Eli tosiaan niin tuossa Pasi puhui siitä, että tarvitaan myös tiedon integraatio. Tietysti se viittaa nyt varmasti ensisijaisesti näihin asiakastietojärjestelmiin ja asiakastiedon liikkumiseen. Mutta voisi ajatella, että integraatio edellyttää myös tämmöistä niin kuin käsitteellistä integraatiota. Eli sitä, että aikaisemmin erillään toimineille toimijoille rakentuu yhteistä kieltä ja viitekehyksiä ja ymmärrystä ikään kuin sen yhteisen työn niin kuin perustaksi. Ja niin siinä voi auttaa sitten tutkimus ja tutkimuksen tuottamat käsitteet. Ja nyt meillä on semmoinen idea tässä esityksessä, että Suomesta ei vielä ole kovin paljon tämmöistä kokonaisvaltaista järjestelmätason integraatiotutkimusta, koska meillä ei niitä kokonaisvaltaisia integroituja palvelujärjestelmiä vielä hirveästi ole. Mutta kansainvälisesti on tehty jo aika paljonkin semmoista niin kuin lapsiperheiden palvelujen kokonaisvaltaista tarkastelua. Ja monissa esimerkiksi anglosaksisissa maissa on ollut paljon näitä integraatiopyrkimyksiä. Ja Pasi Pohjola mainitsi Skotlannin, jossa on tosi vahvasti integroitu lapsiperheiden palveluita ja tehty siinä niin kuin merkittävää kehittämistyötä. Mutta me ollaan nyt otettu tämän meidän esityksen pohjaksi yksi tämmöinen kirjallisuuskatsaus, jossa on niin kuin tavallaan laajan tutkimuskirjallisuuden kautta katsottu sitä, että mitkä on onnistuneen integraation piirteitä lapsiperheiden palveluissa. Ja vaikka tämä konteksti on nyt muualta kuin Suomesta, niin meidän mielestä nämä onnistuneen integraation tunnusmerkit soveltuu kyllä Suomeenkin. Ja meillä on semmoinen niin kuin idea tässä, että me käydään nopeasti läpi ne ikään kuin tämän tutkimuksen paikantamat onnistuneen integraation piirteet. Ja sitten Tiina on katsonut yhdessä kollegoidensa kanssa Exoten palveluita näiden kriteereiden valossa. Ja sillä tavalla niin kuin haetaan tämmöistä yhteyttä tämmöisen käsitteellisen integraation ja sitten tämmöisen käytännön välille. Niin nyt ihan nopeasti vaan nämä onnistuneen integraation piirteet, mitä tutkimus on paikantanut. Eli tosiaan täällä on näitä piirteitä. Kattavat, leimaamattomat ja helposti saavutettavat universaalipalvelut. Perheiden laaja tiedonsaanti tarjolla olevista palveluista ja palveluiden monipuolisuus, eli että palveluja on tarjolla konkreettisesta avusta ja materiaalisesta tuesta tämmöisiin moniulotteisempiin palveluihin. Sitten käytössä pitäisi olla monipuolisia interventiomalleja, eli ei vain yhteen häiriöön tai yhteen riskitekijään fokusoivia, vaan sellaisia, joissa kohdataan sitä tuen ja avun tarvetta kokonaisvaltaisesti. Palveluita on sovitettu vastaamaan erilaisten asiakasryhmien tarpeisiin. Tässä taustatutkimuksessa sanottiin, että esimerkiksi sellaisten perheiden voi olla vaikeaa tulla perhekeskuksiin asioimaan, jotka on esimerkiksi muita taloudellisesti heikommassa asemassa tai eri-ikäisiä äitejä kuin muut siellä asioivat ja niin edelleen. Eli tavallaan tarvitaan sitä semmoista niin kuin erilaisten asiakasryhmien huomioittamista. Sitten saavutettavuus, maantieteellinen, kulttuurinen, kielellinen, psykologinen, tulkkipalvelut, kuljetuspalvelut, tämän tyyppiset kuuluu tähän. No sitten on tärkeä periaate, eli usean oikean sisäänpääsypisteen periaate. Eli tavallaan, että lapsi ja perhe saa tukea mistä tahansa palvelusta, mihin he hakeutuu, tai heitä autetaan löytämään paremmin sopiva palvelu, eikä väärää ovea tulla sisään palveluun ole. Ja sitten matala kynnys peruspalveluihin ja niiden kautta sujuva pääsy erityistason palveluihin, integroidut palvelumallit, peruspalveluihin integroidut ja niissä tarjolla olevat erityispalvelut, sitten aktiivinen etsivä työ, joka pyrkii saamaan palveluiden piiriin myös sellaiset perheet, jotka helposti jättäytyy palveluiden ulkopuolelle. Sitten vanhemmat mentoreina, erilainen vertaisuus,
ja sitten tämä asukkaiden ja asiakkaiden aktiivinen osallistuminen palveluiden suunnittelu toteuttamiseen. Sitten vielä viimeiset, jotka liittyvät enemmän johtamiseen, yhteinen visio ja saavutettavissa olevat tavoitteet, pysyvä tuki tai fasilitointi moniammatillisessa yhteistyössä onnistumiselle ja keskinäisen tuen kulttuurin vahvistamiselle, eri ammattilaisten yhteinen työskentely, kunnioitus ja luottamus, yhteinen hallinto, johtaminen, prosessit, raportointijärjestelmä ja johdon ja eri hallinnon tasojen tuki. Tämä tuli nyt kauhean nopeasti, mutta nyt sitten katsotaan, että miltä nämä, mitä Exotessa on saatu irti näistä. Eli tässä on nyt, Tiina saa puheenvuoro, eli sä oot katsonut nyt, valinnut tiettyjä kriteereitä ja katsonut vähän niitä Exoten palveluita sitten sitä kautta. Kyllä. Ja aloitan tämän esityksen johtamisesta ja todennäköisesti myös päätän sen siihen. Eli minä ajattelen, että tämä integraatio kaikilla näillä tasoilla seisoo tai kaatuu sen varassa, että miten me onnistutaan yhdessä johtamaan näitä palveluita. Ja minä olen ollut tuolla Exotessa esimiestehtävissä noin vuosi ennen, kun aloittiin meidän lasten ja nuorten talon palvelukokonaisuutta suunnittelemaan. Eli on ollut siinä suunnitteluprosessissa mukana ja nyt tämän 3 vuotta, joka meitä kokonaisuus on toiminut, niin työskennellyt siellä esimiestehtävissä ja sitä kautta niin kun on tätä tietyllä tavalla tähän johtamiseen liittyvää ja sen iloihin ja suruihin liittyvää ja haasteisiin liittyvää omakohtaista kokemusta. Ja valitsin yhdessä meidän perhepalveluiden johtajan Tiina Kirmasen kanssa näistä integraation edellytyksistä, niin valittiin ensimmäiseksi nämä 13 vai 17, jotka liittyy nimenomaan minun mielestä ja meidän mielestä johtamiseen ja palveluiden organisoimiseen. Ja meillä on Exoten strategia ja visio nostettu hyvin paljon Exotessa keskiöön myös niin, että sitä strategiaa ja visiota käydään myös työryhmien kanssa koko ajan läpi. Eli sitä mietitään joka tasolla, että mitä se tarkoittaa. Meidän niin kuin tärkein visio on se, että ihmiset voivat olla toimintakykyisenä omassa kotona. Ja perhepalveluissa me ollaan hyvin pitkälle mietitty sitä, että miten mahdollistuu se, että lapset ja nuoret voivat elää omassa kotona omien vanhempiensa kanssa. Ja me ollaan laajennettu tätä ajattelua myös siihen, että kuinka he voisivat olla niin kuin toimintakykyisinä hyvinvoivina myös päivähoidossa ja koulussa. Eli sillä tavalla ajatellaan sitä tuolla meidän lasten ja nuorten ja perheiden palveluissa. Ja tosissaan tämä strategia ja visio on idea, että se jalkautetaan systemaattisesti niin kuin kaikille eri tasoille siellä meidän toimintajärjestelmässä. Mietitään siitä, että mitä se kenenkin työntekijän ja työryhmän toiminnassa tarkoittaa. Ja jos me kompastutaan johonkin tai tulee erimielisyyksiä tai päästä eteenpäin, niin hyvin monissa tilanteissa myös kokouksia aloitetaan sillä, että muistutetaan mieleen, että mikä se on se meidän visio ja strategia, miten tässä päästä sitten sen suhteen eteenpäin. Ja myös me johtajat välillä joudumme muistuttamaan itseämme ja toisiamme, että mitäs me ollaan nyt tekemässä ja vähän miltä pohjalta. Ja sitten se iso tehtävä ja haaste ja ilo myös parhaimmillaan, kun se toimii hyvin, on se, että miten tätä johdetaan yhdessä sen strategian ja vision suuntaan. Ja sitä tukee erilaiset organisatoriset ratkaisut ja tilaratkaisut. Ja Exotessa on systemaattisesti tehty niin, että johtajilla ja esimiehillä on aiempaa isompia kokonaisuuksia johdettavana ja että se on johtajien päätyötä. Sillä tavalla on saatu myös, että katsotaan isompia kokonaisuuksia yhteen. Ja me ollaan huomattu tuolla perhepalveluissa, että yksi tärkein meidän johtamisen väline on se, että meillä johtajilla on keskenämme dialogisia ajattelun foorumeita. Ja niitä on rakennettu sinne ja yhteen johtaminen vaatii yhteistä ajattelua ja aikaa ajatella yhteen. Ja tietyllä tavalla myös tehdä sopimuksia siitä, että miten me johdetaan yhteen ja miten se käytännössä tapahtuu. Ja kun ollaan integroidussa palvelukulttuurissa, niin se vaatii aivan erilaista johtamista kuin koskaan ennen. Aikaisemmin joku johtaja pystyi tekemään oman työryhmänsä suhteen ratkaisuja ja ei niin tarvinnut välittää, mitä se vaikutti muihin. Mutta nyt meillä ei ole enää sellaista tilannetta, että jos minä linjaan jotakin oman työni tai työryhmän suhteen, niin silloin välittömiä vaikutuksia muihin, jolloin ne linjauksetkin pitää miettiä yhteen. Ja se on joskus aika hidastakin,
se vie aika paljon aikaa niiden kaikkien vaikutusten miettiminen, mutta minä väitän, että se hyvä suunnittelu kyllä tuottaa sitten huomattavasti parempaa lopputulosta. Ja myös sitten niiden linjausten ja niiden systeemien niin kuin yhteisesti, kun on sovittu, niin niihin meidän johtajienkin on helpompi sitoutua ja sitten sitä kautta puottaa niitä sinne alaspäin ja myös niin kuin viedä työryhmien ikään kuin käytännön työn suunnittelun pohjaksi ja seurata sitä, että miten se siellä toteutuu. Tiina, vielä tuosta johtamisesta, niin oletteko te oikeasti päässyt eroon siitä, että ei kuulu mulle ja kuka maksaa, niin kuin semmoiseen kysymykseen, että miten me voitaisiin yhdessä auttaa? Me olemme monissa kohdissa oikeasti päästy siihen. Ja minä mietin tuossa junassa, että miten sitä kuvaisin. Ja minä ajattelin, että parhaimmillaan, kun se onnistuu, niin se on sellaista, että ikään kuin meillä on yhteinen haaste tai yhteinen ongelma. Ja sitten se on vähän kuin nyyttikestit, että jokainen tulee tai tulee kekkereihin. Ja ikään kuin miettimään yhdessä sitä, että miten minä voisin auttaa tässä, mitä toimintamahdollisuuksia minulla olisi nyt niin kuin toimia tässä johtajana tai esimiehen tai minun resurssien kanssa, että miten tästä syntyisi yhteinen niin kuin hyvä ratkaisu. Ja parhaimmillaan ne on siis suorastaan, minä ajattelin, että ne on ihmeitä. Siellä tapahtuu pieniä ihmeitä, että jokainen tuo siihen oman resurssinsa tai oman ideansa, ja ne on luovia prosesseja, ja sieltä syntyy joskus niin kuin pieniä ihmeitä, miten ne sitten niin kuin järjestyykin kivalla tavalla. Ja meilläkin käytännössä niin on toki perhepalvelut yksi kokonaisuus, mutta meidän ikään kuin bileisiin tai nyyttikesteihin osallistuu vahvasti meidän varhaiskasvatuksen väki. Ja Exotessakin on 8 vai 9 varhaiskasvatusta kouluväki tietyiltä osilta ilman muuta tosi tärkeänä yhteistyökumppaneina. Lasten taudit, lasten neurologia. Ja juuri me ollaan juuri nyt mietitty myös lasten neurologian kanssa. Me oli yhteinen ongelma ja oli yhteiset kekkerit ja nyyttikestit ja me saatiin rakennettua siihen niin, että jokainen toi sen oman kortensa kekoon ja se asia ratkesi. Ja ne on sellaisia myös riemullisia hetkiä, mä ajattelin, myös meidän johtajien kannalta, että me saadaan ratkaistua niitä ongelmia yhdessä ja tulee niitä kokemuksia siitä, että voi luottaa toiseen ja päästään eteenpäin. Mutta ei se helppoa ole. Mä ajattelen, että tällaisessa toimintakulttuurissa niin on niin kuin johtamisen yliopistossa ja oppisopimuskoulutuksessa joka päivä. Ihan joka päivä. Miten tämä homma ratkaistaan yhdessä? Ja ketä niihin bileisiin pitäisi kutsua sitten? Et se onkin aina myös, että ketä pitää olla ratkaisemassa milloin. Ne voi olla aika isojakin kokouksia. Ja sun kollega Tiina Kirmanen sanoi just pari päivää sitten tärkeimpänä juttuna, että asenne ratkaisee. Kyllä. Ja se yhteinen tahtotila siitä, että ne on meidän yhteisiä asiakkaita. Joskus pelottaa se, että mitä jos joku rupeekin osa-optimoimaan tai sanoo, että ei kuulu minulle. No, sitten ehkä otamme Exoten arvot taas kehiin, että asiakkaat on yhteisiä. Meidän pitää vaan yrittää löytää ne yhteiset ratkaisut, mutta ei se aina helppoa. Joskus se vaatii vähän sitten. Mennään eteenpäin. No sitten valittiin tuolta nämä arviointikriteerit 6 vai 7 sillä ajatuksella, että asiakas on aina oikeassa paikassa. Ja että meillä on semmoinen palveluiden helppo saavutettavuus ja niihin on myös erityistason palveluihin sujuva pääsy tai että erityistason palvelut tulevat asiakkaan ja myös muiden työntekijöiden avuksi. Ja minä ajattelen myös niin, että meidän asiakkaita on esimerkiksi myös varhaiskasvatuksen ja koulun henkilökunta. Minäkin on, niin kuin, työskentelen vähän siinä rajapinnoilla, mutta että sen perheen ja lapsen lisäksi me yritetään auttaa kaikkia, ketkä työskentelee sen lapsen kanssa yhdessä. Ja tässä on myös tämmöistä verkostomaista ajattelua vahvasti, kuinka me yhdessä autetaan ja tuetaan. Ja sitten vielä, että miten aidosti se lapsi on itse miettimässä, miten hän voi toimia itsensä avuksi, miten hänen perheensä ja sitten vielä, miten hänen läheiset. Ja niitä läheisiä nyt yritetään kutsua mukaan, se on minun lempiaihe. Mutta se, että idea siitä, että palveluneuvonta ja ohjaus kuuluu Exotessa kaikille työntekijöille, eli otetaan koppi siitä asiasta ja lähdetään yhdessä miettimään sen perheen kanssa, että miten tästä eteenpäin. Ja meillä on esimerkiksi lasten ja nuorten talossa idea siitä, että sinne on helppo tulla, että yhteyden saa soittamalla tai kävelemällä sisään tai jättämällä sähköpostiyhteydenoton. Ja ammattilainen on aina vastassa. Myös puhelimeen vastaa aina ammattilainen. Aikaisemmin meillä vastasi toimistosihteeri puhelimeen. Kaikissa palveluissa nyt vastaa ammattilaiset, joita voi konsultoida myös. Ja meillä ei ole lähetettä, vaan meillä on tämmöinen yhteistyölomake, jonka huolen havainnut henkilö täyttää yhdessä perheen kanssa. Eli siinä on ihan selkeästi huolipuheeksi rakenne. Siinä kuvataan perheen huoli, he itse voi kuvata sen.
ja lapsi ja nuori saa kuvata sen myös itse siihen paperille. Vanhemmat kuvaavat omansa ja sitten yhteistyökumppani kuvaa sen omansa ja vanhempien luvalla se käsitellään meidän semmoisessa moniammatillisessa yhteistyöryhmässä, jossa siinä jo mietitään, että kenen olisi viisainta lähteä tässä asiassa työskentelemään. Eli se räätälöinti alkaa jo siitä. Mutta me ollaan samalla varmistettu, että se huoli on oikeasti aidosti otettu sen perheen kanssa puheeksi, ja se on ikään kuin tämmöinen perhekin kutsuu meitä yhteistyöhön. Ja nämä on ehkä näitä tämmöisiä, mä ajattelin, meidän ehkä ydin oivalluksia tai rakenteita, jotka on tosi tärkeitä ollut tässä yhteisen työn kehittämisessä. Oliko meillä vielä kolmesta? On se vielä yksi. Ja sitten minä sanoisin tuosta räätälöinnistä vielä. Eli me räätälöidään sitä tukea ja pyritään siihen, että meillä laadukas verkostotyö toteutus. Ja siinä sitten myös omalta osaltani olen niitä toimintakäytäntöjä ollut kehittämässä ja miettimässä yhdessä työntekijöiden kanssa, että verkostotyökään ei ole ihan helppoa. Ja laadukas verkostotyö ei ole myöskään ihan helppoa. Se on iso ammattitaitokysymys. Ja nyt meillä on esimerkiksi isoja koulutuksia koko henkilöstölle, että se tulisi kaikkien ammattitaidoksi, että miten me tehdään laadukasta verkostotyötä, että se on asiakkaiden kannalta toivoa ja toimintaedellytyksiä ylläpitävää. Joskus verkostokokoukset on kauheita, kun ne ei mene hyvin. Ja tämä on sellainen, mihin me nyt yritetään kiinnittää erityisesti huomiota. Sitten meillä oli vielä tämä, että arviointikriteerit 8-9, eli integroidut palvelumallit, virtuaaliset verkostomaiset palvelukokonaisuudet tai sitten ihan fyysiset. Ja meillä on tosissaan nyt tämmöinen lasten ja nuorten talon kokonaisuus sekä Lappeenrannassa että Imatralla. Ja kun ihmiset on lähekkäin toisiaan, he oppii tuntemaan myös työntekijät. Ja siinä se räätälöinti sitten alkaa onnistumaan myös helpommin ihan sen luottamuksen ja tuttuuden kautta. Ja se on ollut nyt näissä taloissa niin sekä asiakaspalaute että työntekijöiden palaute on ollut myönteistä, että ihmiset kertoo, että kyllä he aikaisemmin aika paljon enemmän yksin teki. Et nyt löytyy kavereita lähempäntä ja pystytään miettimään, että mitä ne perheet oikeasti tarvitsevat ja kutsua siihen työhön sitten niitä ammattilaisia mukaan, ketä sitten tarvitaan. Tähän siitä muuta sanoisin. Mutta seinät ei mahdollista. Siis seinät ei sinänsä minun mielestä muuta mitään, vaan kysymys on sit siitä taas kerran, että miten sitä johdetaan niin, että se toiminta myös muuttuu siihen, että tehdään yhdessä. Mutta teillä on tuolla aika kivoja juttuja vielä tuo vastuutyöntekijämalli ja sitten kaikki liikkuu tarvittaessa kotiin, niin voitko vielä lyhyesti kertoa näistä vaikka? Joo, eli tässä on siitä vähän kirjattu, että miten me ajatellaan, että se erityispalveluiden tuki sinne peruspalveluihin on tai peruspalveluissa. Todella se on näin, että me ollaan lanseerattu tämmöinen vastuutyöntekijämalli ja kehitetään sitä koko ajan eteenpäin. Mutta nyt esimerkiksi koululta ja varhaiskasvatuksesta tulee siitä jo erittäin hyvää palautetta. Eli se tieto löytyy meidän tietojärjestelmistä, kuka sen perheen asioista on vastuussa, ja silloin esimerkiksi koulun henkilöstö tai varhaiskasvatus tietää, että kun tolle ihmiselle soitan, niin hän tietää tämän perheen asioista, tai sitten voi lähteä sitä asiaa verkostomaisesti viemään eteenpäin, mutta tietenkin siis perheluvalla. Tämä kaikki liittyy siihen, että tämä tehdään avoimesti, että perhe. Keitä ne on ne vastuutyön? Onko se terveydenhuollon vai sosiaalipalveluita? Ne on, voi olla ihan ketä hyvänsä, kuka sen perheen kanssa työskentelee, ja sitten se on sovittu, että kuka ikään kuin siitä prosessista on sitten vastuussa. Siellä toki voi olla useampia prosesseja yhtä aikaa, ja sitten meillä on tietenkin tämä edelleen, että on sosiaalieffika ja terveyseffika, mutta siellä on kuitenkin löydettävissä joku työntekijä, joka sillä hetkellä työskentelee sen perheen kanssa, jos perheellä on asiointi esimerkiksi meidän niin kuin perhepalveluissa, ja sitä kautta se asia lähtee eteenpäin. Ja sitten tämä, että kaikki liikkuu. Niin. Vielä viimeinen juttu, sitten me lopetellaan. Joo. Kaikki liikkuu, niin idea on siitä, että myös meidän palvelut on kehitetty niin ihan siis neuvolapalveluista lastensuojelun laitospalveluihin asti. Koko ajan kehitetään enemmän kotiin tehtävää työtä ja tosissaan varhaiskasvatuksen ja kouluun liikkuvaa työtä. Ja senkin työn, että sekään ei riitä, että mennään sinne kouluun, vaan idea on myös siitä, että kehitetään sitä, mitä siellä tehdään. Mikä on se lisäarvo, mitä siellä voidaan tehdä sen oppilaan auttamiseksi? Ja se on ihan yhtä lailla, kun mennään kotiin, niin koko ajan kehitetään sitä palvelua yhdessä niiden perheiden kanssa. Mitä se sitten siellä kotona on? Että sitä sisältöä laatuu kaiken aikaa. Hyvä, kiitti. Nyt meiltä varmaan loppuu aika, mutta kiitos. No niin, kiitos. Kommentteja, Eero.
Kiitos. Kiitos erittäin mielenkiintoisesta esityksestä ja hirveän hyvästä mallista. Mä olen Eero Jokinen Hyyksin lastenklinikalta ja mulla olisi vain ihan kaksi kysymystä. Sä mainitsit sosiaaliefikan ja terveysefikan ja tärkeähän tässä on tämä tiedonkulku. Ja jos tiedän yhden tämmöisen henkilön tai vastuuhenkilön mallin, niin miten hän pääsee siinä toisessa efikassa oleviin tietoihin, että tieto kulkee? Toinen kysymys. Teillä on nyt hyvä järjestelmä, niin onko teillä suunnitelmissa miettiä, mikä tämän toiminnan vaikuttavuus on sen perheen ja lapsen hyvinvoinnille? No, toki meitä edelleen sitoo kaikki lait siinä integroidussakin palvelujärjestelmässä, ja silloin pyydetään perheeltä tietenkin lupaa olla yhteydessä siihen toiseen työntekijään, ja sitten kun nämä eivät keskustele edelleenkään keskenään nämä tietojärjestelmät, niin perheen luvalla sitten kirjallisesti vaihdetaan sitä tietoa, tai sitten yhteisissä verkostoneuvonpitoissa ei meillä ole sen kummallisempaa kuin muuallakaan, mutta perheillä on nyt jo semmoinen oletus, että me nähtäisiin ja tiedettäisiin enemmän. Että heille se sopii. He on ihan ihmeissään, kun me niitä lipareita heille ladotaan ja laitatko nimeä ja sopiiko sinulle ja se. Sanotteko, hoidatte yhdessä heidän asioita, niin pitäisihän teidän tietää ja nähdä, mutta me ollaan pääsemässä johonkin kuntakokeiluun, jossa ilmeisesti tätä ongelmaa nyt tietojärjestelmätasolla myös ratkaistaan ja sitä odotellessa. Ja sitten se sun toinen kysymys liittyy siihen vaikuttavuuteen. Me kerätään systemaattisesti asiakaspalautetta ja sitten meillä on myös tiettyjä sitovia mittareita meidän niin kuin Exoten johtoryhmälle ja hallitukselle, jossa seurataan, että siinä on otettu niin kuin tietyllä tavalla näitä strategisia mittareita, joita katsotaan, että miten ne menee. Ja me ollaan puhuttu siitäkin tosi paljon, että meidän kaikki mittarit on integraatiomittareita. Että ne ei toteudu, jos ei se koko homma toimi. Ja ne on itse asiassa siinäkin mielessä mun mielestä todella hyvin rakennettuja mittareita, että se mittaa sitä koko systeemin toimintaa. Ja jos se jossakin kohdassa alkaa yskiä, niin se ei ole ratkaistavissa niin kuin sen yhden työryhmän tai työntekijöiden niin kuin toimilla, vaan sitten se pitää niin kuin ratkaista sekin yhdessä. Ja se on, me on varmaan tämmöinen vähän masokisti, mutta minä nautin niistä hankalista yhteisistä ongelmista, koska ne haastaa meitä johtajia koko ajan siihen, että miten tämä homma hoidetaan yhdessä. Me ei voi olla niin kuin tyytyväisiä kyllä oikeastaan kuin aina sen hetken, kun saa se yksi onnistuminen, kun haasteita kyllä riittää. Joo, Seija Aaltonen Varsinais-Suomesta. Ja tämä tuntuu aina yhtä hyvältä tämä Exote-malli, kun sitä esitetään. Ja, ja te toimitte niin kuin jossain vanhassa pienessä kunnassa, jossa niin kuin porukat tuntee. Mutta mikä teidän väestöpohja on ilmeisesti, onko se joku 170 vai 200 000? Vai? No jotakin. Minä olen huono luvuissa, mutta jotain sitä 130, hyvä. Meillä on joo, 130 000. Ja nyt kun mä ajattelen tätä sote-järjestämislainsäädäntöä, jossa tulee esimerkiksi Varsinais-Suomen maakunta, jossa Turun kaupunki on jo 170 000, niin jotenkin mä haluaisin, niin kuin, että joku semmoinen minun viisaampi esittäisi, että millain tämän saa niin suuren väestöpohjan toiminnassa toimimaan. Ja nytkin meillä on tuossa seuraavana on Pirkanmäen, tämä perusterveydenhuollon ja lastenpsykiatrin yhteisö Pirkanmaa iso kanssa. Niin nämähän on niin erinomaisia malleja ja semmoisia lämpimiä ja hyviä malleja, mitä te esitätte. Mutta kun meidän tulevaisuus tulee vaatii vähän isompia väestöpohjia, miten me toimitaan siinä? Asenne ja johtaminen. Niin, minä ajattelen tasan, että asenne ratkaisee aina. Meillä käy paljon vierailijoita myös Exotessa. Tämä kysymys nousee meille niin kuin ihan säännöllisesti esiin. Ja mä ajattelin, että sitten siinä on tehtävä jotain palastuksia. Minä muuten sitä keksi, koska sitten dialoginen johtamisen foorumi, jossa on 50 osallistujaa, niin on varmaan aika vaikea. Ja se on kyllä semmoinen iso haaste, joka on jotenkin yrittävä ratkaista, että sinne kuitenkin syntyy sitä dialogisen johtamisen foorumia, että niitä voidaan ratkaista yhdessä. Mutta siinäpä se sitten onkin se pähkinä purtavaksi. Joo, eli olen Mari Routti, perusopetusjohtaja Lappeenrannasta. Yllätin Tiinan tulemalla paikalle ja lyhyesti sanon, että allekirjoitan kaiken, mitä hän kertoo. Ja käytän nyt tilaisuuden hyväksi ottaa esille sen, että kun oppilashuollon järjestämispaikkaa pohditaan tämän uudistuksen yhteydessä, niin meidän mielestä on hirveän hyvä, että se on siellä sotessa. Ja minä kiteyttäisin näin, että sen soten myötä ja sen oppilashuollon järjestämisen myötä kaikki Exoten palvelut on tullut koulujen lähipalveluiksi. Et kun pelätään sitä, että oppilashuolto lähtee jonnekin kauas,
niin meillä on käynyt niin päin, että kun oppilashuolto meni soteen, niin itse asiassa sieltä tuli kaikki meille. Me toivotaan, että ainakin siellä meillä saataisiin jatkaa tätä hyvää toimintaa, jos lainsäädäntö muut alueet sitten johonkin muuhun velvoittaa. Kiitos, tämä oli oikein hyvä kommentti. Kiitos. Kiitos. Mennään sitten Pirkanmaalle, perusterveydenhuollon ja lastenpsykiatrian yhteistyö. Irmeli Nenonen. Ja nyt meidän täytyy pakko tiivistää, yritetään sillä lailla, että olisi yksi tai kaksi kommenttia aina puheenvuoron jälkeen.